Sulla on helppo, kun on urheilijan verisuonet, niin paljon staassiakaan tarttisi. Nyt tämä putki täyttyy, siipineula on laitettu ja tämä ottaa kauhean nätisti tämän veren. Tänne menee 8 millilitraa. Ja sitten kun me laitetaan sentrifugiin tämä, niin jäljelle jää 5 millilitraa verihiutalle rikasta plasmaa. PRP:t kuuluu, että kehorakentajatkin käyttää jotenkin vammojen hoidossa. Kyllä, nopeuttaa. Ainakin niin kuin Jenkeissä. En tiedä, onko Suomessa kauhean yleistä. Joo, en tiedä, onko niin yleistä Suomessa, mutta Venäjällä ja Amerikassa on kovinkin suosittu. Joo. Tämä haisee, tämä puhdistusaine kyllä. Joo. Aika tujolle. Tässä on tämmöiset pienet humps. Just hyvä, ei tarvitse mennä bensaan. Ei, nyt ei tarvitse mennä bensikselle. No niin, ja sitten me aloitetaan. Sitten kun mä hymyhyytyin, tietää, että sattuu. Onko se siedettävää? Ihan vain. Hei, kiitos paljon Susanna. Ei ollut paha kokemus ollenkaan. Ja sitten varmaan kuukauden päästä avauttia rallaan, niin nähdään uudestaan. Joo, ole hyvä vaan. Ihan kiva tehdä tämä yhteistyö. Ja tosiaan kuukauden välein tehdään. Ja sarjahoito vähintään se 3 kertaa. Yes. No niin, palaa myös. Kiva, kiitos. Kivan näköinen. Ei se ollut ihan niin paha kumminkaan kuvittele, vaikka kyllä se hymy siinä sitten hyytyikin. Mutta tosiaan niin klinikka itsessään niin ei ole suositellut PRP:tä, vaan he on suositellut sen sijasta niin kuin laserkypärää. Mutta he sanoivat, että ei PRP:stäkään varmasti mitään haittaa ole, mutta heidän preferenssi on se laserkypärä. Mä taas itse en jaksa semmoista hommata enkä pidellä päässä, niin mä ajattelin, että tämä on niin mieluisampi tapa itselleen. Mä luken netistä aika paljon, että on puhuttu, että PRP:stä olisi hyötyä just siihen, että se paranee nopeammin ja sitten ehkä jopa alkaa kasvaa ne hiukset niin kuin nopeammin. Sitähän käytetään myös ilman hiusten siirtoa niin kuin hiusten hoitoon, mutta ainakin mun oman tutkimuksen mukaan, niin mä en suosittelisi sitä siihen, että se on lähinnä vaan toi, kun on siirretty hiuksia. Mut joo. Simsalabim. Hetkinen. Missä Neko? Siellä Neko. Tuu tänne sieltä. No niin. Niin, pieno poika. Siistinä uutuutena lapsillekin tuo vihdoin muun muassa C-vitskua, D+K-vitskua ja sitten vielä B-vitskua. Ei oikeastaan kaikkia, mitä itse käytti muutenkin muilta merkeiltä, niin nyt sitten saa myös lapsilta. Ihan jeva. Uusi Brode, eli Cookies and Cream maku, ja tää laitetaan nyt testiin. Katsotaan, miten ränkkää se. Jos sun vaaka ei sano sulle moi, niin mitä teet elämälläsi? Sanoisin, että ehkä jopa uusi lemppari. On kyllä helvetin hyvä. Täytyy ehkä juoda muutama shake. Sitten näkee, että tuleeko semmoinen kyllästyminen. Niin kuin esim. Päärynään ei oikein ole kyllästynyt. Koska joihinkin makuihin kyllästyy. Mutta tällä hetkellä sanoisin, että tämä on ehkä mun lemppari. Eli paras näistä kaikista. Tuommoinen tuli postissa. Ja mä en tiedä, meinaako tämä nyt sitä, että tämä pitäisi olla mukana, kun lähtee kisaamaan. Tämähän on siis se virallinen pro-kortti nyt, kun on rekisteröity nyt 2023 kaudelle kisaamaan, eli että minulla on oikeus kisata, eli se pitää aina erikseen hakea se kilpailu oikeasta tavallaan vuodeksi, että saat aina vuodeksi tämmöisen kortin. Tämä on muista ennen semmoinen A5, eikä tämmöinen taskukokoinen, mutta ehkä tätä nyt sitten on helpompi kuljettaa, mutta aina vaan, tämä on oikeasti vaiko paperin pala melkein, että niin kuin, tämähän menee paskaksi tosi helposti, ja toivon, että tätä nyt ei oikeasti pidä olla kisoissa mukana. En mä usko, ehkä tämä on vaan muodon vuoksi kuin tämmöinen, mutta kaikkea sitä. Tuolla se fysiikka nyt niin kuin näyttäisi, kun 8 viikkoa ei ole treenannut ja on syönyt aika lailla miten sattuu. Eli sinänsä ihan luottavainen fiilis nyt, että tästä kun lähtee taas treenaamaan syömään normaalisti, niin uskon, että kroppa vastaanottaa aika hyvin, koska ei tässä nyt ihan niin kuin, vaikka paino onkin lähtenyt, niin mihinkään olla kuihduttu kokonaan, niin toukokuun puolesvälissä olisi tarkoitus sitten aloittaa niin kuin kunnon kehityskausi. Eli nyt sinne asti vähän niin kuin lihasmuistimeiningillä haetaan vähän kroppaa takaisin ja myös aletaan suunnittelemaan tuota treeniohjelmaa. Mä en tiedä, miksi puhun kolmannessa persoonassa. Minä alan suunnittelemaan treeniohjelmaa. Elikkä mulla on nyt luonnostus valmiina. Mä ehkä voin myöhemmin videolla vaikka vähän jopa näyttää, että minkälainen treeniohjelma nyt on tulossa. Alku mä vähän tuunaan sitä, jotain liikkeitä mä en ole vielä varma, mitä siellä on, niin tämän huhtikuun tossa käytän varmaan siihen, että tavallaan niin kuin finalisoi sen ja sitten toukokuussa alkaa toteuttamaan.
Siitä pikku koktaili tosiaan lääkkeitä. Tosiaan sen vuosi sitten diagnosoitu välileivän pullistuma, niin se on alkanut taas vaivaamaan tosi tosi pahasti. Nyt mulla oli pakko sitten ihan hakea niin kuin lääkkeet siihen, koska ne kivut, mulla tulee niin kuin hermokipuja tuonne vasempaan rajaan. Eli ihan tuttu välileivän pullistuma keissejä. Niin ne on pahimmillaan, kun nukkuu makuasennossa, kun ei siis tee mitään. Niin sitten se ongelma on siinä, että pitkin päivää, kun niitä tulee tai istuessa, niin niitä kyllä kestää. Mutta sitten, kun ei pysty nukkumaan, kun jokaisena sattuu, niin siihen tuli sitten kysymykseen, että oli pakko hakea. Ja nyt on sitten pari yötä saanut nukuttuakin taas ihan hyvin, kun oli tuossa vähän yli viikko, ettei nukkunut juuri ollenkaan. Sen puolesta ihan jees. No, nyt olisi tarkoitus lähteä sitten, onko 9 viikkoa edellisestä jalkarennista jotain, niin lähtee vähän testailemaan, että miten sujuu. Menee hyvin semmoiseksi tunnusteluksi, niin mä en ehkä lähde kuvaa tätä reeniä, koska se tulee olemaan ihan vaan semmoista, että mä todennäköisesti teen tosi kevyellä painoilla vaan jotain niin kuin pumppailevaa ja hain tuntumaan, koska tuli tosiaan tuo rinta maanantaina vähän liian kovaa kuin mikä tuli sitten mukaan reenaamaan ja nyt on sunnuntai, mulla on rinta edelleen ihan paskana. Kun teette 8 viikon tauon jälkeen jotain, niin älkää tehkö kovaa, näin sen voi käy. Ihan näitä on mun matkakaveri vie koko tuolia, mutta kyllä se siinä pärjää. Tässä matkalla, kun on sen verran pitkä matka, niin tuli mieleen, että me ollaan tässä BTV Onlinein puolella päätetty alkaa tarjoamaan myös sellaista vähän riisotompaa versiota valmennuksesta. Eli sen sijaan, että raportoidaan joka viikko, niin raportoidaankin vaan kerran kuussa. Ja mä ajattelin itsekin, että miksei, koska mä tiedän, että kaikki ei ehkä niin välttämättä halua raportoida joka viikko, että kokee, että pärjää pienemmälläkin. Mutta sitten toinen myös, että koska sit se työllistää itseä paljon vähemmän, niin silloin pystyy sitten ottamaan myös enemmän valmennettavia ja myös sitten tietysti luonnollisesti tiputtamaan sitä hintaa siitä valmennuksesta. Eli sitten se voi olla myös niin kuin more accessible niin kuin useammalle ihmiselle, jolle ei välttämättä niin kuin talous riitä koko valmennusta kattamaan. Käytännössä muuten hyvin samantyylinen, eli viestiä saa totta kai silti laitella. Ehkä siihen tulee jotain rajoituksia, että ei ihan joka päivä, vaan kerran viikosta tai jotain, koska raportoin kerran kuussa. En oikein tiedä siitä vielä, että se ehkä sitten selvinnee myöhemmin. Mä tuun varmaan omankin valmennuksen omille nettisivuille tästä jonkunlaisen version kyhämää, eli että halvempi valmennus, missä raportointi on sitten harvemmin, niin stay tuned for that. Saisi saavuttu, mä käyn tossa nyt nopeasti jotain leikkiässä. No niin, onko reeni tehty ja ei se ehkä ihan paras idea ollut, että tossa huomasi kyllä reenissä, että alkoi puutua just toi vasen puoli tosi voimakkaasti ja sit kun käveli nyt pois, niin jalkapohjassa oli puutumista. Nyt on ihan ok, ei saa ottaa mitään, mutta mulla on näin ennenkään silloin, kun toi selkä on ollut pahimmillaan ja viimeksi tää, okei, silloin mä oon reennut kunnolla, nyt tein toi kevyesti, kun reennas kunnolla ja oli näitä tuntemuksia, niin seuraavat 2 päivää toi selkä oli aivan paskana, niin mä nyt vaan toivon, että mä osasin lopettaa ajossa, että ei kipäytys, mutta on tää kyllä nihkeetä. Täytyy toivoa, että tämä nyt olisi tämmöistä alkukankeutta, kun ei reenannut pitkän aikaa ja sitten se taas tottuisi tosta, että kun pakko niitä jalkoja alkaa reenaamaankin taas, että ei tässä oikein vaihtoehtoja. Ja joo, jos joku on sille, että oletko harkinnut selkäleikkausta? Olen harkinnut, mutta olen saanut myös hirveän paljon teiltä monelta palautteita sekä puolesta että vastaan. Eli on ollut kokemuksia, että kaikki on ollut fine, mutta on myös monta tullut sanomaan, että tuon leikkauksen jälkeen pysyvästi tullut ongelmia urheilun kanssa. Eli että ei ole voimantuotto vaikka toisella puolella entisellään tai jotain tämmöistä. Ja se on mulle, kun olisi tarkoitus hyvin tavoitteellisesti treenata salilla monta vuotta, niin jos tuommoisen leikkauksella olisi se riski, että mä enää pysty sitä tekemään, niin sen takia mä vältän sitä, kun ruttoa vielä toistaiseksi. Mutta edelleenkin saa jakaa mulle, jos on kokemuksia, jos on joku tietty kirurgi, jonka tiedätte, joka on helvetin pätevä. Otan vastaan kaikkia palautteita kyllä. Moi sullekin. Neko. Koska sä täytät tänään 2 vuotta, niin mä voin leikkiä sun kanssa hetki. Normaalistihan mä en siis ikinä leikki sun kanssa. Sori Tirppa, sulle ei ole tänään synttärit, mä sairat jäämään pois tästä. Neko, anna se mulle kerran. Pääsit juoksemaan. Oho, no niin. Herranen aika, mikä raketti. No niin, mä lupasin nyt käydä treeniohjelmaa läpi vähän offille tai alustavaa treeniohjelmaa, mikä sitten varmaan vielä muuttuu tässä sitten. Laitetaan se tohon näkyviin vaikka ja mä käyn sitä tässä nyt sitten läpi. Eli jako olisi 4-jakoinen, luultavasti 4 treeniä lepo, 4 treeniä lepo,
Mutta mä oon myös harkinnut, että mä kokeisin levätä enemmän, että sitten se olisi kaksi treeniä lepo, kaksi treeniä lepo. Että se on vielä vaihtoehto, tätä mä vielä mietin. Päivät on rintaojentaja, etureisi pohje, selkä, olkapää, hauis plus takareisi. Siellä oikeastaan jalka ja selkäjako on sama, mutta sitten mä oon nyt siirtänyt, että siellä ei ole käsireeniä ja rinta ja takareet oli mulla viimeksi samassa. Nyt siellä on sitten tavallaan ne jaettu vähän eri. Tähän oli syy se, että mä ajattelin, että kun mun kyynärpäät on niin paskat, kun nehän on kanssa nyt jo 4 vuotta ollut niin kuin rikki ja vaivannut ja rajoittaa ojentajareeniä aika paljon, niin mietin, että jos mä treenaisin ne vaan niin kuin harvemmalla frekvenssillä tai antaisin rasitusta harvemmalla frekvenssillä, eli siellä tulisi rasitusta vaan tästä pohjassa kerran 5 päivää olettavasti, niin voisiko se toimia paremmin, että ne ei olisi niin kipeät tai niin kuin haittaisi niin paljon. Tämä voi olla myös, että se pahentaa, että se on liikaa rasitusta kerralla, eli tämä on yrityksen erehdyksen kautta, miten lähdetään katsomaan. Ja tämä ensimmäinen reeni siis olisi niin kuin rintaojentaja, ja mullahan on rinnan kasvun kanssa ollut sitä ongelmia, niin Vegdeckin mä oon kyllä duunannut ja progressoinut niin paljon, ja se nyt ei ole ollut se, mikä mulle sitä kasvuvirsti tuottaa, niin tässä sen idea tällä kertaa luultavasti olisi vaan hakea lämpöä, rintaa, ei progressiota tässä. Eli että se olisi vaan semmoista lämmittelysarjoja muutama, mutta ei mitään maksimaalista painoa, joka olisi pois sitten seuraavassa liikkeestä. Tässä on vaan se, kun mä oon huomannut esim. Nyt sitten viime viikolla, kun mä treenasin rintaa suoraan työntävillä liikkeellä, niin se tuntuu mulle aika pahalta. Ja sitten kun mulla on revähtänyt viime keväänä noin molemmat, niin sitten se vähän tuntuu pelottavalta tai repivältä, kun siellä ei ole mitään alla. Niin mä oon huomannut, että mulla on paljon turvallisempi tunne, kun se backdeckki on siinä alla. Niin sen takia se luultavasti tulee pysymään siinä. Tässä nyt vaan lukee, että joku rintakone, kun tarkoitus olisi luultavasti tehtävä treeni Majorsilla ja siellä niitä rintakoneita on tosi paljon, niin tämä on vielä sellaista, että mun pitää vähän testailla, että mitkä on sellaisia, missä mä saan hyvän venytyksen muun muassa. Että supistusta mä saan noissa taljoissa oikeastaan tarpeeksi, että mä lähinnä haen sitten semmoista, missä mä saan hyvän venytyksen noissa rintakoneissa, niitä täytyy vielä sitten testata. Sitten tosiaan ojentajille vaan 2 liikettä toistaiseksi, koska mulla on tosiaan hyvin rajoitettu se, että mitä liikkeitä pystyn tekemään ja sitten just se, että kestääkö ne noiden rintatyöntöjen jälkeen. Ja sitten toi flyssi tossa on silleen, että mä en ole vielä ihan varma, että siinä tulee jompikumpi tai molemmat. Hoistin dippikone oli tosi hyvän tuntunen, kun sitä Morsilla testasin, että saattaa olla ensimmäinen dippikone, mitä mä pystyn tekemään jopa hyvin progressoivasti ilman, että tulee mitään isompia kipuja. Sitten toi reisitreeni, se on silleen, että mä saatan sen täydessä muualla, esimerkiksi ehkä roihupellossa just jossain. Siellä on ihan perusojennukset, etukyykky, sitten pendulum kyykky tai sitten joku vastaava kyykkykone. V-kyykky mä harkitsen, koska Majorsilla on se, mä tykkään siitä, mutta voi olla, että ääreni ei tule Majorsilla, että saa nähdä. Snit-kyykky on semmoinen ehkä, se on vähän siinä ja siinä, että musta tuntuu, että jostain syystä mun selkä ei tykkää noista smiteistä tehdyistä jutuista. Et silloin mä tein ensimmäistä kertaa etukyykkyä ikinä smitissä viime vuonna, niin sen jälkeen toi selkä meni taas tosi pahaksi, kun mä olin sitten muutaman viikon tehnyt. Niin mä en tiedä, onko tämä korrelaatio, mutta että mä vähän sitä harkitsen vielä. Smit-kyykkyä mä vaan tykkäisin sen, mä saisin siinä semmoisen tosi hyvän venytyksen etureiteen myös, eli pääsen siinä oikeasti silleen syvälle, mutta jos se yhtään rasittaa mun selkää, niin sit mun ei kannata sitä tehdä. Joko korkean toiston prässihomoilla ehkä loppuun, niin mä en oikein missään muu suosittele pumppaavaa, mutta jaloissa korkeat toistot on itsellä toiminut aika hyvin, niin se, että saa ne vielä siinä loppuun ajettua, mieluummin ehkä joku niinku vaakapressi tai tämmönen, että pystyy tulla sitten tekemään failureja ja saa tosiaan paljon toistoja sisään. Ja sitten peruslähennykset ja pohkeille jotain, ne nyt ei ole mikään prioriteetti tässä. Sieltä olkapää tosiaan, kumpikaan ei ole mikään prioriteetti kasvun puolestaan, niin ne on lyöty vaan yhteen. Kiva treeni, aika pitkä treeni tulee, mutta ei ole mikään tärkeä, mutta kumminkin Majorsilla esimerkiksi tosi hyvät selkälaitteet, niin tämä tulee olla ehdottomasti siellä ja pääsen noita duunailemaan. Olkapäät on vähän silleen, että täytyy katsoa vielä, että mitä tuossa nyt sitten tulee loppupeleissä tekemään. En toisaalta voi ikinä liian isotkaan olla, niin voi olla, että noita vähän tarkemmin tulee mietittyä. Toi selkäjuttu tuossa nyt on niinku aika varma, mutta noi olkapäät on vähän silleen, pitää harkita vielä. Ja viimeisenä hauis ja takareisi myös. Kumpikaan ei mikään prioriteetti tällä hetkellä. Takareisissa on se ongelma, kun selän takia mä en pysty tekemään mitään venyttäviä oikein. Eli tuolla vikanakin toi RDL on sillä, että tuskin tulee tapahtumaan. Majorsilla taas oli pari hyvää hauiskonetta, ne on siellä käytössä. Ja sitten tosiaan pari eri takareisivariaatiota. Ja jos RDL ei tule kestä, niin luultavasti ei kestä. Saattaa olla, että keksin tuohon vielä jotain, mutta en tiedä mitä. Mutta siinä se oli. Tämä on nyt tosiaan se niin kuin ensimmäinen versio, että jotain muutoksia varmasti tulee, mutta tässä saatte vähän visiota, että miten mä oon lähtenyt suunnittelemaan omaa ohjelmaa, mikä tulee sitten olemaan se ohjelma, millä pitäisi ne pro-massat sitten saada. Sitten tosiaan mä vielä funtsin valmennusjuttu, mistä puhuin aikaisemmin, niin mä päädyin nyt siihen, että mä lanseeraan nyt omaa valmennukseen. En ihan kuukauden raportointiväliä, mutta
kahden viikon raportointin väliin, koska se on sillä, että mä uskon, että tosi moni tulee silti saamaan tosi hyvät tulokset silleenkin, että katsotaan vähän harvemmin, mutta ei kuitenkaan liian harvoin. Nettisivuilta pitäisi nyt, kun tämä video julki, niin löytyä, eli se on parikymppiä halvempi kuussa sitten, jos riittää kahden viikon välein valmennus. Se on muuten täysin sama paketti, eli ihan saa laittaa viestiä kuitenkin joka päivä vaikka ja näin. Eli mä en karsi siinä yhtään mitään muuta valmennuksesta kuin vaan sen, että vain kahden viikon välein tehdään sitten se isompi raportti, missä käydään enemmän läpi ja tehdään niitä isompia muutoksia, jos tarvii. Jos nyt pitkin viikkoa tulee joku juttu, akuutti juttu, totta kai mä niitä aina hoidan sitten, vaikka raporttipäivä ei olisikaan vielä. Mä tosiaan otan aina screenshotteja, jos asiakkaat laittaa mulle palautteita valmennuksessa, niin mä ajattelen, että miksi mä en laittaisi niitä tännekin. Eli nyt nettisivuilla on tällainen asiakaspalautteet-osio, jossa on sitten muutamalta viime vuodelta. No, täällä on nyt näitä kuvia näytetty etusivultakin niin ennen jälkikuvia, mitä mä oon jotain laittanut, mutta sitten palautteita, eli mitä asiakkaat on kirjoittanut, ja nämä kun kävi läpi, niin tuli oikeasti itsellekin ihan semmoinen niin hyvä mieli, mutta jos nyt joku miettii niin valmennuksia lähteä tai mitä muut on ollut mieltä, niin täältä voi käydä lukemassa niin spontaaneja viestejä, mitä jengi on laittanut. Vaatteita pitkästä aikaa. Pitäisikö tehdä oikein unboxing? Onkohan tämä mun ensimmäinen vaate-unboxing ikinä? Muun muassa aika lailla kaikki nämä mun verkkarit tai kollegit, mitkä liian. Mähän käytän valheena tämmöisiä housuja, niin on Asokselta. On eri värisiä tämmöisiä. Nimenomaan myös niinku verkkarimateriaalia, eikä kollegimateriaalia. Tämä on paljon mukavampaa. Tämä ei hiosta, tämä joustaa tosi hyvin. Nämä on niinku ihan täydellisiä. Nämä maksaa vaikka 30 tyyliin chipalle yleensä. Sellaisia mä käytän lähes koko vuoden. T-paita. Ja oversize-takki. Katsotaan, mitä näyttää. Siitä T-paita. Ihan hyvän näköinen, vähän tämmöinen erikoisempi kallus kokeilin huvikseen. Ehkä vähän naftia, en tiedä, olisiko pitänyt olla XXL, että on taas vähän tämmöinen, että jos mä nostan käsiä, niin toki tää ei ole mikään treenipaita, niin ehkä tän kai ei tuu silleen heilottu. Että kyllä tänään muuten näyttää ihan fine, mutta ehkä kokoa isompi olisi ollut vielä parempi. Takki. Erittäin jees itse asiassa. Tässä oli ideana vaan, että mä halusin jonkun kevyen takin, minkä mä voin hikoilla. Että kun mä meen salille ja tuun salilta, niin mä pystyn käyttämään sitä. Ja joka ei olisi mikään hirveän kireä just, eli tämmöinen oversize on hyvä, niin sit se ei hiosta niin paljon muutenkaan, niin mukava. Mutta näyttäisi juuri siltä, mitä hain, eli bueno. Sitten sortseihin joudutaankin vaihtaa paikkaa, että näkyy mitään. Eli ihan perus, ajattelin niin kuin salille. Salisortseiksi. En tiedä, onko mitenkään kummoset, mutta ihan perus. Eli luultavasti ajavat asiansa kuitenkin. Toiminen. Olkaa hyvä tästä Nikin fashion showsta. Tosiaan nykyään harvoin mitä merkkivaatteet just tullut ostettu. Nääkin taisi takki, shortsi, teepaita olla yhteensä 50 euroa. Että tosi halvalla tulee ostettua tuolta Asokset yleensä vaatteita. Mun mielestä ne on melkein aina parempia kuin merkkivaatteet. Et yleensä merkkivaatteet ainakaan itselle tosi harvoin istuu hyvin. Tai muutenkaan sitten on niinku sen hienompia, kun niissä on vaan joku brändin logo. Mutta kukin tyylillään tietysti ja on niissäkin poikkeuksia toki. Että jotain löytyy itseltäkin, mutta harvemmin kuitenkin nykyään. Mutta enempää mulla ei ole tänään. Tykkää videosta, pääpeukkoa, jos olet mukava ihminen. Kommentoi alle mitä tahansa. Ja Neko, mitä niiden pitää tehdä? Onnitelkaa minua kommenteissa tai kakkaan päällenne, kun nukutte. Ei, nyt toi meni väärin. Tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut. Kiitoksia ja nähdään seuraavassa videossa.